Poliisista terve! Minä olen Sami Ruusuvuori ja olen Helsingin poliisisoittokunnan ylikapellimestari. Tänään poliisisoittokunnan lastenviidolla puhumme tärkeästä turvavälineestä, pyöräilykypärästä. Luvassa on jälleen myös rosvon ja poliisileijonan seikkailuja ja päivän soittimena esittelemme teille puupuhaltimen kaunisäänisen oboen. Helsingin poliisisoittokunta musisoi Suomen parhaimpien artistien kanssa. Meillä on ollut solisteena Maltti ja Valtti, Saara Aalto, Suvi Teräsniska, Paula Koivuniemi, Jorma Hynninen sekä monet muut. Seuraavaksi Juuli esittelee meille orkesterimme puupuhaltimen oboen. Mun nimi on Juuli Markkanen ja mä soitan Helsingin poliisisoittokunnassa oboita ja englannin torvea. Oboe on puupuhalin soitin ja kuuluu kaksoisruokolehdykkäsoittimeen, mikä tarkoittaa sitä, että oboen suukappale muodostuu kahdesta tällaisesta ruoanpalasesta, jotka on sidottu toisiinsa langalla kiinni. Ja kun rööriä soittaa ilman tätä soitinta, niin siitä kuuluu tällainen hauska ääni. Ja sitten kun laittaa vähän syvemmälle vielä suuhun, niin tulee toinen tosi jännä ääni. Ja sitten kun sen laittaa tähän soittimeen kiinni, tuon röörin, niin ääni vähän jalostuu ja se kuulostaa täältä. Oboilla on erittäin tärkeä rooli orkesterissa. Oboe antaa orkesterille viritysäänen, joka sinfoniaorkestereissa on yleensä A. Ja meillä Helsingin poliisisoittokunnassa se on B. Rosvo on lähtenyt pyöräilemään ilman kypärää. Mitähän poliisileijona mahtaa olla asiasta mieltä? Luvassa on poliisileijonan seikkailut. Poliisileijona on pysäyttänyt rosvon, koska rosvo on ajanut pyörällään täysin holtittomasti. Poliisileijona myös huomasi, että rosvolta puuttuu tärkein turvavaruste. Nyt rosvo miettii kuumeisesti, että mikä se oikein on. Tiedätkö, rosvo, että jos satut kaatumaan tai ajat kolarin, voit satuttaa pääsi ja sinulle voi käydä todella huonosti. Päätä suojaamaan on keksitty pyöräilykypärä. Minäpä näytän. Sinulla on vain yksi pää ja siksi siitä täytyy pitää huolta. Kypärä laitetaan päähän ja pistetään remmit kiinni. On tärkeää, että kypärä on sopivan kokoinen. Miten se istuu? Onko se nyt hyvä? Minähän olen aivan Tom Cruisen näköinen. No niinpä. Ennen kuin poliisileijona ehtii pyytää kypäränsä takaisin, karkaa rosvo täyttä vauhtia pakoon. On se vikkelä tuo rosvo. Livahti heti, kun silmä vältti. Mutta uskokaa vaan, kyllä minä vielä sen nappaan. Pyöräily kivaa ja ihkua, matka taittuu ja korvissa tuuli soi. Ihan pakko riemusta hihkua, kun kurveissa taituroon. Havereista paremmin selviää, jos on kypärässä pää. Kypärässä pää. Kypärässä pää.
Formramestre Kimillä, muilla lajin nimin. Kartturi kakella, jääkiekko sakella, ykkeliä akella, pesisjoukkueen makel. Kypärä oli tuntemattomalla sotilalla, mut kypärä ei ollut tuntemattomalla. Polkupyörä onnettomuus potilalla. Pölkkypää, ei käytä kypärää. Pölkkypää, ei käytä kypärää. Kunnolla kun rysähtää, ruma jälki jää. Pölkkypää, ei käytä kypärää. Pyöräilykypärä suojaa päävammoilta. Seuraavaksi näytän minikypärän avulla, kuinka tärkeä pyöräilykypärä on. Minulla on tässä minikypärä ja raaka kananmuna. Asetan kananmunan minikypärän sisään ja kiristän remmit, että kypärä pysyy päässä. Kananmuna on kuin pää kypärässä. Katsotaan kuinka käy. Tarkastetaan kananmunan kunto. Täysin ehjä, ei vammoja. Oikein asetettu kypärä suojaa koko päätä eikä heilu. Hihnan ja kaulan väliin saa korkeintaan mahtua kaksi lapsen tai yksi aikuisen sormi. Käytä kypärää aina myös lyhyillä matkoilla. Seuraavassa jaksossa puhutaan roskaamisesta ja käsienpesusta, tutustutaan paritonitorveen ja katsotaan totta kai myös poliisileijonan seikkailuja. Moi moi!